Nyt ollaan lähetty joulukuusen hakuun tämmöisestä paikasta. Nämä on nyt vähän erilaisia metsänpohjia, missä itse on ollut. Täällä on jo vähän enemmän mäkeä ja isoa kiveä. Ja on täällä kuusi on hyvin lähtenyt kasvaa. Ja tässä olisi tämän joulun joulukuusi. Ripet Films toivottaa kaikille katsojille hyvää joulua. Ja toivon mukaan tähän asti se videot on ollut mielenkiintoisia. Ja näitä videoita tehdään sillä tapaa, että niin kerrotaan sitä omaa osaamista ja tietämystä ja kokemuksia. Niitähän saa sitten ihan vapaasti siitä matkia tai kehittää parempia. Mutta Ripet Films toivottaa tosiaan kaikille hyvää joulua. Pysykää kanavalla ja ensi vuonna tehdään taas sitten lisää videoita. Hyvää joulua!